Meille ideat ovat enemmän kuin ajatuksia. Niillä luodaan merkitystä, tehdään tulosta ja edistetään muutosta. Idea Groupissa yhdistyvät viestintä- ja tapahtumatoimiston osaaminen ja ammattilaisten pitkä kokemus. Luomme mieleen painuvia ja uudenlaisia kohtaamisia, puhuttelevaa markkinointia ja laadukasta viestintää, joka tekee toimintasi näkyväksi. Olemme luotettava kumppani ja autamme tunnistamaan ne toiveet, joilla saat arjesta aidosti sujuvampaa ja astetta kepeämpää. Meille tärkein voimavara on omat erikoisosaajamme ja tyytyväiset asiakkaat.